käsin jo tänne. Kato, mulle tuli. Siis heti kun mä näin, että sä kävelet tuolta noin, niin ei niinku heti tuli. Joo, sä oot tosi seksikäs nainen. Kerropa mulle sun perinteisestä suipparista. Nyt mua alkaa kiinnostaa. Oikein niinku. Nyt on pakko sen verran kehu itteensä, että niin monta, siis sanotaan kertaa, kun on suihin ottanut eri miehiltä, niin, niin täytyy sanoa, että kukaan ei vielä sanonut, että oppas huono. Että niinku, täytyy sanoa että ihan tämmönen niinku, vähän ylpeys, että ne on ollut vähän se, että paras suippari ikinä. Joo. Mahtavaa. Että mä luulen, että ehkä se lähtee siitä, että mä teen sen niinku, tiedäks, silleen, kun mä tykkään sitä itse niin kovaa. Niin sit se niinku, tulee niinku, tiedäks, sieltä aidosti, että mä en ole semmonen niinku, lutkuttaja vaan. Kyllä mä oon itse siis, mä oon sanonut, että mä oon niin seksuaalinen ihminen, että jos mulla ei ole parisuhteessa seksiä, niin mun puolesta niinku, voisit olla niinku, ilman sitä parisuhdetta. Kyllä. Kyllä niin kuin seksi kuuluu aikuisten väliseen kanssakäymiseen ja se, että lapset ei ole se este, se on ihan siis keidaa mun mielestä. Siis, hei, ne nukkuu myös, ne on kavereiden luona. Siinä ei mene kuin vartti, kun sä käyt vaikka suihkussa sun miehen kanssa yhtä aikaa. Ootko koskaan fantasioinut ryhmäseksistä? Olen harrastanut myös. Okei, kerro mulle ihmeessä lisää. On ollut kaksi naista ja yksi mies ja kaksi miestä ja minä ja... Totta kai siis kaikki tommoset niin kun, ne kuuluu elämään ja joka sanoo, ettei fantasioi. Myös mulla on hirveä miespuku, siis miehelle, jolla on puku päällä, niin semmonen fetissi. Joo. Mä en itse esimerkiksi tykkää tästä fitness-touhusta hirveästi, että mun mielestä niin kun naisen pitää olla nainen. Kyllä. Se voi olla hoikka, se voi olla muodokas ja se niin kun näin, mutta se, että jos rupeaa olemaan lihaksia enemmän kuin miehellä, niin onko se nyt hieno sitten takoon niin sitä miehen persettä sieltä takapäin? Niin, tullaanko tästä sitten loppujen lopuksi siihen ilmiöön, että sellainen mies, joka tykkää tosi lihaksikkaasta naisesta, niin se oikeastaan piilossa haluaisikin olla trans? Kyllä. Onko välineitä kuinka paljon mukana? Anaalitappi on semmoinen, mitä käytetään tosi paljon, että se on niinku... Se stimuloi sitä hyvin sitä itse. Voi sanoa, että melkein joka kerta on jotain mukana. Okei. Okay. Mikä on sun ehdoton suosikkiväline? No siis... Mä luulen, että se on varmaan ihan perus jelly. Mietin sen ihan niinku pelkästään semmosena niinku lisänä, että mä en oo ikinä niinku ajatellut, että se on niinku kukaan niinku olento. se on vaan se jelly. Ja itse asiassa meillä on niinku omia nimiä, niinku on Kasper ja Jaakko ja tiedäks kaikkea, niin me ollaan niinku nimetty niitä itse, että se on vähän niinku tämmönen niinku... Kyllä. Siinä kohtaa, kun tullaan hyllylle, niin mies määrittää, että sinä et osta isompaa dildoa kuin niin, minun penikseni. Ja tiedätkö, niin. Mulla on ollut yksi mies mun elämässä, siis ihan seurustelin hänen kanssaan, niin oli sellainen, että se oli mustasukkainen dildosta. Joo, siis mä oon vähän törmännyt. Ihan käsittämätöntä. Kyllä, että niinku oikeasti miehet, jos katsotte tätä, älkää olko mustasukkaisia niistä dildoista, koska niillä ei ole mitään tekemistä miehen kanssa. Ei todellakaan. Sitä seksiä ei saa käyttää niinku semmosena niinku valtavälineenä. Et se on myös mitä mä oon huomannut, että naiset käyttää. Että, ja myös miehetkin. Mun mielestä kamalaa, että sitä ruvetaan niinku käyttämään semmosena aseena. Tai sit nainen niinku, tiedäks, se panttaa sitä seksiä myös. Et niinku. Ihan siis ensimmäisestä parisuhteesta lähtien, niin mulla on ollut... Tiedätkö, mulla oli semmoinen kultainen kova dildo se ensimmäinen. Se oli kiiltävä pintainen. Aivan mahtava. Tiedätkö niitä jossain vaiheessa vielä, niin kuin, vieläkin asiakkaat tulee hakemaan, koska ne on niin klassikkoja, mutta se on äärettömän hyvällä vibraalla varustettu. On, mutta onhan se kova. Et sitä kyllä pitää osata käyttää sit sen miehenkin, että se ei taittele sitä kovin niin kuin ronskisti. Tuommoinen että... kova dildo on äärettömän hyvä siihen, jos sä haluat tehdä itsellesi vaginahierontaa. Joo. Et käyt vaan läpi, painelet kaikki ne vakinan seinämät sieltä läpi. Mm. Käytännössä katsoen vähän niin kuin menisit ilman suunnat. Ja sitä voi pitää niin kuin jonkun aikaa ihan paikalla. Niin, siis paikalla, joo. Ja se on tosi hyvä sillä tavalla, että kun on synnyttänyt, jos on tehnyt alateitse synnytyksiä, jos on ollut leikkauksia alapään alueella niin, että siinä on tullut tavallaan semmoista arpikudosta jonkun verran, niin se on ihan oikeastaan hyväkin, vaikka liukkarin kanssa jumpata sitä läpi. Se on muuten kans jännä sillä, että mulle niin kuin miehen pitää olla mies, että mä en ole ikinä niin kuin syttynyt sillä niin kuin nuoremmista. Siis miehen pitää olla mua suurempi. Ja siis mun pitää saada se, että se miehen rinta esimerkiksi, että se on semmoinen niinku vahva tietyllä lailla. Että siis mua siis aivan... siis tämmönen kokemus tulee mieleen joskus vuosien takaa, että siis mies oli niin kaponen, että mua niinku pelotti, kun mä menin sen päälle, vaikka mäkin on pieni. Niin tiiäks musta tuntuu, että se menee rikki, kun mä rynkytän sitä. Onko sä saanut anaaliorgasmia joskus? Anaaliorgasmi lähtee siitä. Et sun pitää ensinnäkin tykätä siitä analyysistä. Moni jännittää liikaa. Totta kai siis, eihän se voikaan tapahtua niin, että se mies tulee sun sisään niin kuin silleen tadam! Sä oot silleen
sen jälkeen jäykkänä ja sattuu. Kyllä. Et kyllähän se pitää niinku sormella ensin totutella ja kyllä. Kun näin. Mä luulen, että se lähtee kyllä sieltä ihan G-pisteen kautta. Niin se lähteekin. Että sieltä se tulee, koska kyllä. Mä ainakin niinku itse huomaan sen, että se stimuloi sieltä sitä. Se on niin lähellä siinä. Kyllä. Ja siis itse asiassa naisen G-pistehän on sama kuin miehen prostaatta. Joo, ne on kyllä. Täysin sama elin. Ja mieshän saa ja. Orgasmin, kun myös. Sä kyllä. Analin kautta. Kyllä. Mm. Mitä mä sanon nyt oikeesti miehet ja naiset, on se, että kun te olette siinä parisuhteessa, laittakaa niitä pieniä semmoisia kiusaviusti viestejä toisille päivän aikana. Esimerkiksi sehän on ylikiihottavaa, kun toinen laittaa sulle töihin, että joo, että niinku teeks vaikka jonkun jonkun, että niin, että illalla sit vois vähän niinku tiedäksä you know ja niinku semmoista pientä tiedäksä. Sehän lähtee jo sieltä se kyllä. Esileikki. Naisten pitäisi enemmän justi heittäytyä tollaseen ja sitten se, että kun se mies tulee oikeesti sieltä töistä kotiin, niin laittaa vaikka ne lapset niinku sitten niinku tiedäksä kavereille tai jos on pieniä lapsia, niin päikkäreille tai jotain ja oikeesti ottaa siltä mieheltä suihin vaikka ensimmäisenä. Se tulee töistä kotiin. Tehdä sille niinku semmonen niinku pieni palkinto siitä, että joo, että kun se on ollut tiiäks, raskaan työn raatajana ja siellä, niin kyllä mä sanon, että parisuhde paranisi todella paljon. Ja kyllä. Vai voiko Marika Fingerhus imeä munaa vielä sen jälkeen, kun mies on lauennut ja nostattaa miehen uudelleen nousuun? Totta kai. Ja sehän siinä onkin kiihottavaa, kun sä oikeasti kiusaat sen uudestaan siihen hekumaan, koska moni mies on aika niinku silleen antanut kaikkensa, mutta kun sä kyllä. Oikeasti niinku siinä pyörittelet sun tissejä ja peppua ja niinku teeräksä niinku kiusaat sitä, niin kyllä se sieltä syttyy uudestaan. Mut mä oon sanonut, että jos mä en asuisi Suomessa ja mä voisin olla vaikka pornotähti, tiedäks, jenkeis. Saisit tosi hyvä siinä. Ja, joo, ja siis kun mä nautin seksistä. Saisit tosi hyvä siinä. Mä voin sanoa ihan niinku syvällä rintaäänellä, että olisit hyvä, hyvä pornotähti. Miehen pitäisi itse myös harrastaa sellaista, että ne niinku, masturbois ja koittais, kuinka monta kertaa ne pystyy masturboimaan niinku peräjälkeen. Kyllä. Koska se kehittää niitä. Kyllä. Sehän on niin, että jos sulla on hirveä stressi, ja itse asiassa semmonenkin vielä, että jos oot riidellyt sun miehen kanssa kyllä. Jostain, niin sovintoseksi, aivan, siinä on mahtavaa. Tosi hyvää. Krapulapanetukset, ne on aivan kauheita. Kyllä. Ihana päästä kotia panemaan. Mä toivotan teille oikein ihanaa seksiä tänään, toivottavasti päästä tänään oikein kunnolla panemaan, ja toivottavasti nähdään uudelleen, hyppäät mun kyytiin ja voidaan taas jatkaa tästä, joo. Koska sun kanssa on tosi ihana puhua seksistä. Joo, ja mä tykkään sitten. Sä olet siis mahtava nainen. Kiitos. Kuin myös.